arvoisat katsojat. Sen verran informaatiota tuossa, kun tuli tuossa aamulehityksessä, että tilaajamäärä on lisääntynyt aika lailla. Ja mä katsoin tuossa äsken, 1460 tilaajaa tällä hetkellä, eli 40 tilaajaa enää uupuu siitä 1500, ja sitten otetaan 6 konjakki ykkösellä sekä boksinpalloa 10 minuuttia sen jälkeen. Tämä lupaus lunastetaan sen jälkeen, kun se 1500 tilaajaa tulee näyttää. Täyteen. Ja tällä hetkellä näyttää, että se tuossa jossain kohti varmaan tulee. Ja tuota, sen lisäksi kysyttiin multa, että mitä tarkoittaa toi Super Multi Live. Niin sehän tarkoittaa sitä, että kun huomenna on toi vappuaaton lähetys, niin kaikki, jotka osallistuvat tuohon lähetykseen tota noin, niin, livenä niin sanotusti, niin saavat tuohon videon alle oman kanavansa linkin omalle kanavalleen. Siinä on alustavasti muutama jo laitettu, mutta lisätään sitä mukaan sitten. Eli omalla tavalla... Tämmöinen pieni palvelu myöskin mukana oli, jolle, että saavat kanavansa mainoslinkin tuohon videon alle. Katsotaan, minkä verran tulee. Voihan siihen, että ei mun oma, mutta se on sen ajan murhe. Mutta joo, mukavaa vapua, aaton odotusta kaikille. Tämmöisiä infoja.